tosi kiva. Ja te olitte varannut siis tosiaan ajan. Tiedättekö te kuka mä oon? Tiedättekö te, että te olette varannut ajan? Ja kun mä olisin kysynyt seuraavaksi mihin palveluun, kun mä oon siis tämmönen, mä oon lasten vanhempien terapeutti, psykoterapeutti. Sit mä oon hoitaja, mä oon siis kasvuhoitaja, mä oon jalkahoitaja, mä oon uniohjaaja, mä oon imetysohjaaja, mä oon satutäti, mä oon elämäntapaneuvoja. Niin mä oon vähän kaikkea ja mä oon vähän pihalla elämästä. Niin itekin niin en oikeastaan tiedä mihin te ootte varannut ajan. Ai siis, sekö on teidän ongelma? Että te ette oikein tiedä, että miten saada aikaa rentoutumiselle. Ja sit se, että miten vauva saada nukkumaan. Aivan. Aivan. No ensinnäkin, aloitetaanko vaikka siitä, että meillä on siis tää 45 minuuttia aikaa, mutta jos menee vähän yli, niin ei se mitään. Ja jos menee vähän alle, niin ei sekään ei haittaa sinällään. Mulla on tässä vähän esillä vähän kaikenlaista. Tässä teitä varten juuri. Voitais aloittaa vaikka siitä, että minkä ikäinen teidän vauva on? Aivan, no sittenhän teille sopii täydellisesti tämmönen, minkä mä oon aikanaan saanut baby gender reveal juhlista. Tämmönen kirja, minkä nimi on, että nyt vittu nukkumaan. Tää on tämmönen kansainvälinen bestseller. Kirja pienten lasten vanhemmille. Ei siis ole lapsille ääneen luettavaksi tarkoitettu missään nimessä. Älkää missään nimessä lukeko sitä lapsille. Tästä on tämmösiä palautteita, että David Byrne, muusikko, yhden lapsen isä, on sanonut, että nauren katketakseni hillitön. Tää on siis Into-kustannukselta Adam Munchback on kirjoittanut ja kuvittanut Ricard Cortes. Tää on nyt vittu nukkumaan on pöksyt kasteleva kirja vanhemmille. Se kirja kertoo siitä vaietusta kärsimyksestä, kun iltasadot on luettu joka pikku kullanmoro vieläkään nuku. Kirja sopii niin tuoreille, vanhoille kuin odottavillekin vanhemmille. Älä kuitenkaan lue sitä lapsellesi. Uusi raamattu nääntyy neille vanhemmille. Ilahduttava näpytön. Vihdoinkin joku kertoo sen todellisen laidan. Rehellinen sen lastenkirja, jota on koskaan kirjoitettu. Helvetin hauska. Niin mä ajattelin, että mä voisin lukea tän teille. Toki mä voin, siis näytän myös teille kuvia, että minkälaisia kuvia täältä löytyy. Ja suosittelen, että voitte hankkia ton, tai mä voin itse asiassa antaakin tän kirjan, että tää on niinku mulla aikansa nähnyt. Niin ajattelin, että voisin antaa tän kirjan teille. Joo, niin saatte tän ihan siis kuuluu tähän intoa. Joo. Niin aloitetaan vaikka sillä, että lukekaa tää kirja, tai luetaan tää kirja. Sitten vähän pohditaan sitä ongelmaa, ja mä neuvon vähän, mitä te voisitte tehdä. Ja sit mennään tähän teidän rentoutusosuuteen, jos tämmönen sopisi, tämmönen järjestys. Jes, mahtavaa, hienoa. Vivianille, jota ilman mikään tästä ei olisi mahdollista. Tässä on tää ensimmäinen kuva. Kissat poikasiinsa paneutuu.
iskii ruokiossa, Oni. Peltohiiri ei päästä äänähdystäkään. Lähes 40 minuuttia. Vasta. Jeesuksen vittu. Eikö sua väsytä yhtään? Untemaille Taran lapset kaikki tyynni. Samma konkaan nyppylen. Et helvetti soikoon mene enää vessaan. Tuntumaan voit vittu mennä. Tutumaan. Latvuksesta lenahtaa pelle parvi. Ilmojen alki kiitää. Purjehti. Raivopunainen sydämeni täyttää. Rakas, oikeesti. Lärvikii. Ihan kiinni. Leijonat, pennut, viityy, kuorsaa. Petokasassa on suloista nuilia. Miten osaatkaan vaikka mitä hienoja maagisia juttuja, mutta et osaa aloillasi huilia. Mullan lovessa jyvä kelluu hiljaa. Maasatoansa kiirettä kasvatti. Lakkaa tenttaamasta lapsi. Lopeta kysely. Yksi sana vain. Nuku mittomatti. Tiikeri leputtaa. Lautuu viidakko. Vaiti on koko papukaijojen suku. Vittu on sun nalles. En aio karuja mitään. Silmät kiinni. Puhe pois. Nuku. Kukat nuokkuvat niityllä ja korkeiden vuorten lumessa. Tää on mun elämä. On vanhempi. Et vittuilis enää. Olisit jo unessa. Madagaskarin jätti muurahaiskävyt nokosilla. Enkä minä saata kuin nyyhkiä vaan. Okei, joo. Ihan sama. Tuon lasin maitoa. Miten onko väliä? Et nuku kuitenkaan. Tämä huone on minun viimeinen risti. Halvat ja surkeat mööppelitkin. Sinä karkaat. Säntäät eteisen ja minä vittu nukun kuolan leukaa pitkin. Päästä pyörällä avahdun. Vieressä nukut. Mahdoton. Hivin varoen pois ja rukoilen. Tässä se vitun uni viimein on. Me katsomme vihdoin leffaa. Popcornit mikrossa valmistuu. Bling. Voi perseen suti. Et voi olla tosissas. Nyt vittu nukkumaan takaisin. Kauniita unia. Joo, elikkäs siis kuulostaako yhtään tutulta? Aivan, joo. Ja kun mä siis itsekin tiedän ton ongelman ja no ei mulla mitään muuta neuvoa kuin että sinnikkäästi vaan yrität. Se on ihan tosi hankalaa ja ärsyttävää ja rasittavaa, mä tiedän sen. Mutta joo, siis menee siinä pitkä aika, joo, kyllä. Mutta tämmönen yövalo. Mä ehdottomasti suosittelen tämmösen hankkimista. Lapset tykkää. Ja sitten kannattaa hankkia korvatulpat ja silmälaput ja sitten ehdottomasti siis tämmönen unilelu tai rätti tai riepu tai joku, mitä voi lapsi mihin voi turvautua. Sitten oma sänky tai jos ei halua niin peräpeti on tosi hyvä vaihtoehto. Joo. Et en missään nimessä ehdota, että ei kannattaisi olla peräpedissä, jos se tuntuu hyvältä, mutta jos ei tunnu hyvältä, niin oma sänky ehdottomasti joo. Et ei kannata mennä sillä, että peräpedissä, vaikka ei haluaisi olla peräpedissä. Tai oma sänky, jos vaikka haluaisi olla peräpedissä, että tavallaan pitää mennä sen niin kuin vanhemman mielipiteen mukaan.
vaikka sille sänkyyn ja sit se väsyttää itsensä sillä. Ehdottomasti kannattaa. Ja kaikki tämmöiset mitä voi purra ja mistä tulee tämmönen ääni, niin ne on parhaita. Ne on ehdottomasti parhaita. Et niitä kannattaa ehdottomasti hyödyntää. Joo, kyllä. Joo, kannattaa hyödyntää. Joo, kyllä. Mutta oliko teidän lapsi missä siis nyt? Siis mitä ihmettä? Ootko jollekin jättänyt sen? Joo, ei sitä tänne saa tuoda, ei missään nimessä, kun tää on vanhempia oma hetki. Tai äidin tai isän tai kuin tänne tahansa tuleekaan. Mutta siis niin kun, ei sitä tänne saa tuoda, mutta et sä voi lasta nyt yksin jättääkään. Niin, et yksin jättänyt, aivan, joo, mä ymmärsin ihan väärin, joo, hyvä. Mä ihan säikähdin, että mitä utilon vanhempia te ootte. Mulla on siis velvollisuus tehdä lastensuojeluilmoitus, jos musta yhtään siltä tuntuu. Joo, kyllä vaan. Et sen takiahan mä vaan kysyin. Et en epäillyt, että ette ole hyviä vanhempia. Mutta kaikki, jotka tänne mun palveluun tulee, koska mä oon kaiken mukaan tosi hömpä. Ei kukaan täysjärkinen mun palveluun tuu. Kaikki, jotka tänne tulee, niin heidän vanhemmuustaitoja pitää arvioida vähän enempi. Ja mulla on sanottu, että pitää tehdä lastensuojeluilmoitus, jos yhtään siltä tuntuu, koska mun palveluun tosiaan ei hakeudu kuka tahansa. Yes. Yleensä hakeudutaan ihan silleen niin kuin täysin ammattilaisten luokse. Mä oon ammattilainen, joo, mutta kun mä oon ite vähän tämmönen hömppä, niin jostain syystä mä oon saanut semmosen maineen, että tervejärkiset ei mun luokse tuu. En tiedä mistä se johtuu. Mä annan kaikkia lahjojakin ja muuta, että eihän se pitäisi niinku siitä johtua, että mä en ois ihana. Tai että mä en antaisi hyviä tarjouksia tai mitä. Tai että mä olisin kallis. Tai että mä en antaisi hyviä neuvoja. Tai että mä en huolehtis mun asiakkaista, koska mä aina huolehdin tosi paljon. Haluatteko te vettä? Ai siis niin, mä oon juonut tästä. Joo niin onkin. Kyllä siis tästä mä juon. Mitä se haittaa? Ai siis sä pelkäät mun pöpöä. Et oo tosissas. Nyt mä kyllä suutuin. Tai siis en suuttunut, mutta en mä nyt, et sä voi nyt olettaa, että mä hankin sulle jonkun oman vesipullon. Ai siis mun kikki kelpois. No käy hakeet tuolta keittiöstä. En mä tänne huoneeseen tuo mitään, mutta yhden vesipullon en mä jaksa semmosia juttuja. Ai sä haluut lopettaa? Älä nyt vielä, kun tässä on vielä tää rentoutusosuus. Joo, kato. Nyt mä otan tän rentoutusosuuden. Siitä mä oon saanut hyvää palautetta. Toivottavasti säkin tykkäät.
aloitetaan sillä, että noita näppylöitä. Onko sulla itse asiassa missään mielestä, että onko mulla itselläni missä semmosia näppylöitä? Niin tästä otetaan ja laitetaan tälleen vaikka tossa, jos tossa nyt ois. Voin mä siis sulle laittaa. En mä velata siitä paljon ihan siis silleen niinku puhutaan niinku siitä, että pelataan ihan tosi pienen summan.
olin sitten, että jos aika menee tähän niinku, uniasiasta keskustelemiseen ja tähän sun pikkuseen hoitohommaan, niin voin. Mutta sitten jos aikaa jää, ja sitä jäi, niin keskustellaan sitten ihan siitä, että miten sä voit. Koska silloin kun on tämmöisiä univaikeuksia lapsella, niin vanhemman oma vointi jää tosi taka-alalle ja se voi olla tosi vaikea. Mutta oikeesti olisi tosi tärkeää kiinnittää enemmän huomiota siihen, että miten vanhempi itse voi. Koska kun sä voit hyvin, niin lapsi voi helpommin hyvin. Ja kun sä huolehdit itsestäsi, niin sun on helpompi huolehtia lapsesta ja se myös näkyy lapseen. Joten tässä on siis sä voit siinä sun takana on tämmönen paikka, mihin sä voit mennä makuulle. Niin laskeudu vaan makuulle. Mulla on edelleen tää valo täällä päällä. Sammutetaan se. Ja keskustellaan vähän, että miten sä voit. Elikkä kerro ihan vaan omiin sanoin, että miten sä voit. Mä kuuntelen kyllä sua. Että miten sulla menee elämässä. Mitä muuta sulla on elämässä kuin lapsi. Onko sulla muuta elämässä? Okei. Joo. Mitä sulla menee töissä? Aivan. Opiskelet sä? Okei, joo. Joo, kerro vaan. Okei. Niin joo, just niin. Aivan. Mä ymmärrän kyllä. Joo. Aivan, joo. Mites harrastat sä jotain? Oi, aika kivaa kuulosta. Onko sulla ollut aikaa sillä harrastuksella? Ai on vähän huonosti ollut. No sillä olisi tosi tärkeää ottaa vähän aikaa. Ja mä tiedän, että se on tosi vaikeeta. Mutta tiedätkö, jos ei sulla ole aikaa itsellesi, niin miten sulla voi olla aikaa kenellekään muulle? Niin. Mä alan itekin herkistyä tässä, kun mä alan just miettiä, että miten muuta mä oon tehnyt kun tätä työtä, niin en mä oikein tehnyt itsekään mitään. Että aika lailla sitä vaan on vaan töissä ja sit kotona ja ehkä sitä pitää sittenkin kuunnella omia neuvoja. Mulla ei se oo mitään harrastusta, että sä oot tosi iloinen. Onnekas siitä voit olla, että sulla on harrastus, sä tiedät mitä sä tykkäät tehdä. Pidä sitä kiinni. Ja jos se ei tunnu enää niin kivalta, että sä haluaisit sitä vielä tiivistää, niin sit sä voit yrittää etsiä jonkun uuden jutun. Kaikkea voi tehdä. Mitä sä kaikkea sä tykkäät tehdä? Tykkäät sä käydä uimassa tai ylipäätään tykkäät sä liikkua? Tykkäät sä liikunnasta? Onko liikunta mieluinen juttu vai onko se enemmän semmonen pakollinen paha? Mä tykkään itse liikunnasta, mutta sit välillä se tuntuu vähän pakolliselta pahalta, kun sitä aikaa on vaan rajallinen määrä, niin vähän tuntuu siltä, että en mä halua kaikkea mun olemassa olevaa aikaa käyttää siihen, että mä liikun. Ja kun musta tuntuu, että se ei niinku vaikuta mihinkään. Niin, just silleen. Näin mäkin ajattelen, niin kuin mä just sanoinkin. Joo, just niin. Mitäs muuta sä tykkäät tehdä? Tykkäät sä käydä leffassa? Joo. Siellä tulee se, tai tuli se uusi Dyyni 2. Oot sä nähnyt se? Oot sä nähnyt se ykkössä? Joo. Joo. Kun mä ajattelin itekin, että mä haluaisin käydä kattoo se. Joo. Hei, me ihmeessä. Joo. Me otan jonkun kaverin mukaan. Joo.
syömään myös ton tapaamisen jälkeen. Joo, kyllä. Joo. Syömään ja nukkumaan. Nukkumaan kotiin, eiks niin? Joo. Heti kun pääset nukkumaan, niin men nukkumaan. Joo. Nukkuminen on tärkeetä. Kannattaa ottaa kaikki se aika, mitä pystyy nukkua, niin hyödykseen ja nukkua. Se on mun vinkki. Se on mun todella suuri vinkki. Ihan kaikille, mutta varsinkin niille, joilla on vähän rajalliset mahdollisuudet nukkua, niin kannattaa nukkua aina kun se on mahdollisuus. Ja sit kun ei enää väsytä, niin sitten tehdään muuta. Kyllä. Joo. Silloin kun lapsi nukkuu, niin nukkuu vaan itekin koko yö. Joo, kyllä. Joo. Niinpä. Joo. Kyllä vaan. Joo. No mites parisuhteessa mennään? Meneekö teille hyvin kuitenkin? Joo. Ai ja on ollut riitoja. No ikävä kuulla. Tosi ikävää. Mistä teillä on ollut riitoa? Ai siitä. Niin kotityöt on vaikea jakaa. Aivan. No mitä teidän kotitöihin kuuluu? Tai miten sä ajattelet, että mitkä on semmosia asioita, mitkä on vaikea jakaa? Niin pyykit ja ruoan laittaminen ja lapsenhoito ja roskien vienti ja vähän niinku kaikki. Aivan, joo. No onko semmosia asioita, mitä sä tykkäät tehdä? Mistä sä tykkäät kotona tehdä? Mistä sä tykkäät tehdä ruokaa? Jaa, oot sä tehnyt enemmän ruokaa kotona? Jaa, onko se sulle ihan fine? Ai ei joo. Mut jos sä mietit sitä niin, että sä tykkäät tehdä ruokaa, niin teet sitä asiaa, mistä tykkäät. Sitten keskustelet sun puolison kanssa siitä, että hei, mä tykkään tehdä ruokaa, sä et niinkään tykkää. Niin voit sä hoitaa jonkun muun jutun. Ja mä hoidan sit vielä jonkun muun jutun. Mutta et jakaantuis sillai, että mahdollisesti jokainen saisi tehdä vähän mitä tykkää ja sitten ne muut asiat, niin ne vaan jakautuu jotenkin. Niin kyllä. Ja sit miettii kans sitä, että mitkä asiat on pakollisia. Et kuinka usein roskia on pakko viiä. Et onks niitä pakko viedä aina niin, että aina on niinku tyhjät roska-astiat, onko se pakollista? Tai pyykki, että onko pakko olla pyykkikodit aina tyhjät? Niin, just silleen, että priorisoi vähän. Niin ja sit toki kaikki tavarat, tarvitsisi niitä olla aina niinku tosi silleen järjestelmällisesti paikallaan. Vai voiko ne olla välillä vaan silleen, että no, suurin piirtein. Niin, just silleen. Niin, just niin. Kyllä. Niin, kyllä. Joo. Tässä. Aivan. Niin joo, se kello onkin noin paljon. Joo. Oisit sä halunnut jäädä tänne yöksi? Joo, sit totta kai mä velotan yöstä, mutta mä ite jää tänne yöksi, niin se ei oo mikään semmonen iso hinta. Niin, kyllä. Niin teillä on tosiaan se lapsi. Mut pystyisikö se olemaan sun puolison kanssa yön? Joo, hyvä. Kun mä ajattelin, että siis mä voisin tehdä niin, että mä yritän nukuttaa sut tähän nukkumaan. Niin just. Mä ajattelin, että mä voisin yrittää tosiaan nukuttaa sut tähän. Ja aamulla kun mä tuun tänne takaisin. Niin siis mä oon tehnyt aikaisemminkin tätä, että jätetään väsynyt vanhempi nukkumaan. Niin kyllä. Niin aamulla kun mä tuun takaisin tänne. Tai toinen tulee takaisin tänne, niin sitten on tavallaan määräaika. Joo, ja siis hoidetaan nämä maksujutut tässä vielä ensin. Joo. Siis hoidetaan maksujutut vielä tässä ensin, mutta mä ajattelin, että joo, hoidetaan maksujutut tässä ensin ja sitten mä ajattelin, että aamulla kun tänne tulee ekaan vuoroon toinen tyyppi, niin se voisi tulla vaikka hakemaan sut täältä mun huoneesta, kun täällä on kuitenkin tää sänky. Joo.
Joo, eli